ollaan ehkä toivottavasti oltu avuksi yritykselle. Siinä on sellainen motivaatioporkkana tosi elämäntilanteessa. Ihan alkujaan se, että me tarvitaan tämmöisiä innovatiivisia uusia kehittämisaloitteita. Ja tänne sairaalamaailmaan tämä on kuitenkin edelleen aika hierarkkinen. Ja sen takia se oli ehkä se semmoinen sytyke, että minkä takia lähti kiinnostus. Aika lailla sellaista sisäpiirin tietoa saivat myös sitten näissä menetelmissä, kun heillä oli haastattelu yhtenä menetelmänä ja he meidän esihenkilöstöä ja myös hoitajia haastatteli. Me haluttaisiin, että opiskelijat olisi mukana siinä, että miten me saadaan sparrattua meidän henkilöstöä näihin vastuualueisiin ja lähteä tekemään sitä vastuualuetyötä, koska se on usein myös siitä, että siihen liittyy tietysti se hoitajan oma motivaatio, että hän lähtee tämmöiseen johonkin hoitotyön vastuualueeseen, mutta sitten nyt meillä on aikamoinen hoitajapula myös ja kuitenkin tämä kehittäminen on oltava tässä rinnalla kaiken aikaan. Niin nyt kuulemme saatiin tähän Juuso ja Noora. Tämän meidän Nova 2.0-konseptin pääteemoina meillä on 3 teemaa: tiimityö, laadukas vertaisperehdytys sekä osaamisen tunnustaminen yli alarajojen. Tarjan duunipaikassa otettiin tämä malli käyttöön ja se alkoi maistuakin se työelämä pikkusen vähän paremmalta ja nauttii työskennellessään yhdessä työparinsa kanssa yhteisen mielenkiinnon aiheen parissa. No joo, kyllä Jamkki mahdollisti meille tuotekehityksen alussa niin käytännössä ihan laitteista lähtien kaikki. Eli sieltä löytyi tarvittava osaaminen, tarvittavat laitteet ensimmäisen prototyypin kehittämiseksi. Ensimmäinen versio lopputuotteesta, jota viedään Kroatiaan, niin kehitettiin yhdessä Jamkin oppilaitosyhteistyön avulla. Ja kun ensimmäinen proto oli pihalla, niin sen jälkeen me lähdettiin viemään sitten Kroatian markkinoille. Ollaan käytetty semmoista oikeaa työelämän semmoista työkalua tämä koko viikko. Et tuntuu, että jos nyt lähtisi tekemään tämmöistä samanmoista projektia työelämää, niin se olisi paljon helpompaa kuin ehkä ennen tätä viikkoa. Kauppakamarin kanssa lähdettiin yhdessä miettimään, että mitä voitaisiin tehdä, mitä pitäisi tehdä sen eteen, että saataisiin kansainväliset osaajat, jotka tänne Keski-Suomeen on tullut, niin pysymään täällä. These days we want everyone to be able to generate an idea or employ themselves later or help the community. And in this case, I'm now aware of so many things that are happening in central Finland that I was not aware about, especially things like old population needing interventions and help. So ideas that came up here are going to help the societies. Tulokset oli tosi moninaisia, mielenkiintoisia konsepteja tuli. Ja sitten sen lisäksi, että ne tuli ne valmiit konseptit, niin me ollaan hyödynnetty tosi paljon sitä runsasta materiaalia, mitä sen viikon aikana kertyy. Me ollaan tavallaan louhittu eräällä lailla sitä myöskin. Some of our ideas might actually be used in the real world is a really nice feeling. And I feel like I have been taught a little bit on the process of developing an idea and presenting it. And I appreciate that, and I have really enjoyed being put together with the team I have. They've been a great help, and I like that InnoFlash does that for. It puts you together with likely strangers, and you get to know them, and you learn to work together. Opiskelijathan on meillä semmoinen huonosti hyödynnetty voimavara täällä Keski-Suomessa, eli heidän ajatuksia ja ideoitahan kannattaa hyödyntää. Siitä yhteistyöstä jää varmasti aina voittopuolelle. Toki siihen pitää myöskin sitoutua itse, eli all in, eli kaikki se, mitä suoraan niiden opiskelijoiden kanssa voidaan tehdä yhdessä, niin lisää sitä ymmärrystä Keski-Suomesta ja ehkä sitten tuo sen kipinän, että henkilö haluaa jäädä tänne. I already planned before I even came to Jamk to stay here after I graduate. But InnoFlash has helped to confirm the previous thoughts of staying, and I feel like I'm very confident now.
Itse ajattelen, että se olisi niin kuin yhteiskuntavastuullinen velvoitekin vähän niin kuin ottaa opiskelijoita sinne omaan yritystoimintaan mukaan silloin, kun vaan kykenee. Ja tosiaan tuoda sitä tarttumapintaa, kertoa, että mitä mahdollisuuksia täällä Jyväskylässä ja Keski-Suomessa on. Vaikkei siinä just sun yrityksessä, niin siitä voi jäädä se kipinä ja se voi löytyä se paikka sitten ja osa keskittyy oikeaan osaamisen kehittämiseen. Meillä oli mielettömän iso onni siinä, että saimme isot ryhmät miettimään meidän toimeksiantoja, mitkä oli pitovoima ja vetovoima, minkä tiimoilta ei voi tehdä töitä täällä liikaa. Ja varsinkin se pitovoimatekijät niiden osalta, jotka meillä on jo täällä. Meidän täytyy huolehtia siitä, että osaaminen ei karkaa. Having a group of international students seated down for a whole week, definitely that is what we call internationalization. Having guys from Africa, Asia, Europe, America seated there, definitely at the end of the day we are going to get solutions for what we are looking for. InnoFlashissa varmaan parasta on se, että sinne voi heittää ihan minkä vain toimeksiannon. Et eihän se koskaan hullu ole, joka pyytää. Et hulluhan on, jos jättää pyytämättä. Että kun tietää mitä haluaa, niin todennäköisesti saa vastauksia siihen ja saa jotakin jopa enemmän. Jos ei ole varma siitä, mitä pyytää, niin sittenkin sieltä saa monenlaisia asioita, joita varmaan pystyy jatkokäyttämään. Mutta kyllä mä ehdottomasti sanoisin kaikille, että hullua on jättää mahdollisuus käyttämättä.